Ciao, meikäläinen etsijät, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä lopussa mulla on vähän huono FPS, mutta kun me mennään pelin pariin, niin mulla tulee paljon parempi. Ja me pelataan tosiaan Skywarsia Mineplexissä, me pelataan oikeesti Hypixelissä, mä juksesin teitä. Ja mennään peliin. Tästä näin nyt. Noin, mappina toimii tällainen mappi, mä en tiedä mikä tämän mappin nimi on. Yritetään tällaisella kitillä kuin Energi. Täällä olisi kautti ollut, se on sama kuva ja mä oon vahingossa välillä painanutkin sitä. Huomasin just. Mä en ole koskaan huomannut, että siinä on sama kuva. Mä oon aina luullut, että mä oon misklikannut. Mut joo, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me oikeastaan vaan pelataan ja mulla on pieni aihe. Mä en tiedä kuinka paljon tätä kiinnostaa. Mutta mä oon yrittänyt myös nostaa tässä mun koodeita Hypixelissä aika paljon. Huom, yrittänyt. En ole tosiaan onnistunut kauheasti. Mä saisin 0.1 nostettu, mutta sit se taas laski, koska mä oon hyvä tässä videopelissä. Ja jos ette tiedä mikä koode on, niin se on niinku kuolema ja tappo, semmonen joku juttu, en mä osaa selittää. Thanks. Really much. Jaa, se puhua. Ei puhu vaikka. Jouloutis. Okei, eli niin mulla oli toinenkin pieni aihe. Mä ajattelin, että mä alan striimaamaan enemmän. Joo. Tällaista pientä Road to Better KD-striimiä ja Road to... Mikä tää on? 1.2K subs ja... Niin. Tällaisia niinku periaatteessa Road to... tyyppisiä. Mulla on tää laavabukki, että mä annan nyt sen tulla sieltä ihan jolona. Jolona ilmaan ei voi kestää. What? Se tulee tästä. Tämmöstä mielestä mä oon parantunut aika paljon PvP:ssä. Mut joo. Parempi miekka. Sit tosta chestplatea parempaa. Mistään ei tuu ketään. Toi oli aika hyvä fightti. Eiks tässä ollu just joku? Hetkinen, miksi mun... Nyt on parempi. Nyt joo, jos jotain kiinnostaa, mun fovi on tosiaan sit 70. Eli periaatteessa normaali. Ja mä pelaan tällaisella modilla kuin 5G, eli ei oo mikään hutsuni tai mitään muuta vastaavaa. Ei tarvitse huolehtia siitä. Ja mua haukutaan noobiks välillä, koska mulla on huono taktiikka. Tai nopomainen taktiikka. Mikä tästä on? GG. Kiitos kun katsoitte tän matsin. Nähään seuraavien matsien parissa, koittaa saada tästä 8-12 minuuttinen. Nähään siellä. Se olisi seuraava matsi. Ciao! Ciao ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Tässä matsissa me pelataan tosiaan The Best Ginger 13. 16x-packillä ja linkki löytyy tosiaan deskistä niin kuin ton äskeisen matsin packikin. Ja tälleen. Mä en tiedä laitaks mä sinne latauslinkin vai showcase-linkin vai niinku minkä linkin. Mä ajattelen koko ajan, että mä voisin laittaa latauslinkin, että ei tarvitse suoraan mitään niinku etsii jotain videoa ja sit sieltä mennä parien Adflyn kautta ja mahdollisuus saada virusta, jos ei saa käyttää Adflyta ja tälleen, niin ehkä mä jätän sen väliin ja vedän vaikka tollasella kivalla lelulla nimeltä Directi. Leennän teille Direct-linkin sinne. Mm.
Nice fight. Nuise fuit. Okei, molemmilla oli sarpyksi. Timu. Sillä oli kyllä paremmat housut, ettei se. Se tulee mun saaren kautta tää jätkä. Mä tein mut on tosi huonosti nyt. Koska se on tuolla toisella puolella, ei se pudottu. Se pudottaa mut. Mensin hyvätä sen perään. No mut joo. Kiitos tosta fightista. Sain vähän regen ja hon. Ja treenaan hetkeksi, jolloin mä en tehnyt yhtään mitään, mutta joo. Katsotaan, jos täällä ulkopuolella olisi ketään, koska mä en oikein tykkää mennä tuonne midiin, kun siellä on aina kaikki pöydynnäjät tappamassa mua. Mä en löytänyt ketään tuosta ulkopuolelta. Totta, tosiaan sen takia menin midiin nyt. Strenaja. Jaa. Thanks. Hetkinen, eikö se kuollut? Okei. No nyt se kuoli. Se veti jonkun MLG:n, mutta sit se putosi sieltä. Voisin vetää kananmunilla se alas. Tuo. Mä annan sun tulla nyt ihan rauhassa. Mä en tapa sua silloin, kun sä tuut. No. Se ei oikein tykännyt siitä ideasta, että se tulisi tänne. Okei, okay, thanks. Bye. Okei, okay, tossa ei ole chestiä näköjään. Tossa on chesti. Vähän pelkää, että toi pudottaa, mutta jolo. Pirun. No jos mä sanoisin niinku kau englanniksi, niin niinku se olisi silleen niinku pelokuri. Mut jos mä sanoisin sen niinku suomeksi, niin mä tarkoittaisin sillä varmaan sit M. Eiks niin? Silleen niinku suomen ja englannin kielen eroavaisuuksia on aika paljon. Loppujen lopuksi kukaan samaa mieltä. Karma, sä yritit trappaa mua sinne saakeli. Okay. Good fight. Kiitos kun katsoit tätä videon ainakin tähän asti. Mä en vedä kolmatta matsia tähän videolle. Mut kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, jätä tykkäys. Se todella tarkoittaa mulle paljon, uskokaa tai älkää. Mulla ei ollut tällä videolla oikein muuta. Seuraava video asti, se olisikin. Ciao!